No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen niinku ajatuksen siitä, että minkälaiset tämmöset niinku perus niinku tavat olisi hyviä olla ihmisellä. Ja mä ajattelin, että niinku yksi ihan perustavanlaatuinen juttu mun mielestä ainakin mun omassa elämässäni on tää terveellinen syöminen. Että mun mielestä tästä ei ole ihmiselle ainakaan mitään haittaa. Ja sitten toinen niin kuin tämmönen hyvä tapa, joka kannattaa olla, niin on päivittäinen niin kuin lukeminen. Ja se mä meinaan terveellisellä syömiselläkin sitä, että sä syöt niin kuin päivittäin niin kuin terveellisesti. Ja sitten päivittäinen kirjoittaminen, että sä kirjoitat sun elämästä jotain. Että sä yrität vähän niin kuin ymmärtää, että mihin se on menossa. Eli päivittäinen kirjoittaminen. Ja sitten jos te pystytte vielä harrastamaan päivittäisesti jotain liikuntaa. Mä itse olin liikunnan harrastamisessa niin fanaattinen, että nyt mä en pysty harrastamaan sitä oikein ollenkaan, mutta jos te teette sitä silleen niin kuin kohtuullisesti, niin siitäkään ei varmasti ole mitään haittaa teille. Eli jos te niin kuin syötte päivittäin terveellisesti, jos te luette päivittäin jotain, jos te kirjoitatte teidän elämästä päivittäin jotain, ja sitten jos te liikutte tai harrastatte liikuntaa päivittäin niin kuin kohtuullisesti, älkää tehkö niin kuin minä tein, teidän elämä tulee luultavasti muuttua aika paljon paremmaksi. Eli tässä oli tämmöisiä lyhyitä ajatuksia. Kiitos.